Kuule, kyllä mä luulen, mä tulin se 10 päivää sitten, mitä mä vaihdoin rahaa, niin vähän päälle 3 markkaa se on Suomen. Tuntuuko vähän arvokkaammalta kuin Italian liira tässä vaiheessa? Kuule, se on aika lähelle sama, et siinä ei ole iso heitto. No miten sun autojen kanssa, onko iso heitto? No mä ajettiin nyt ensimmäinen kerran 10 päivää sitten Tokiossa ja sanotaan näin, kun me lähdetään nollasta liikkeelle, niin totta kai ero on, mutta mä uskon näin, että mä ajetaan eroa kiinni kovalla vauhdilla tällä hetkellä. Ja meillä on ensimmäinen kilpailu Safari, joka on erittäin vaikea startti, mutta katsotaan mitä meidän käy. Ja Kreikka on myös toinen erittäin vaikea, mutta Jyväskylässä niin mä uskon näin, että me ollaan siellä, toivon ainakin, että me ollaan 3 joukossa ja eikä koskaan tiedä mitä pystytään muuta esittämään, mutta se, että me aloitetaan vaikealla kilpailulla, meillä on toinenkin kilpailu vaikea vielä Kreikka, mutta sitten Jyväskylä mä uskon näin helpottaa, että meillä on kotikenttä etu ja meillä on vertailevia aikoja edelliset vuosilta testipaikoilla kaikin puolin, me tiedetään suurin piirtein missä me mennään. Tuntuuko siltä, että Subaru-tehdas satsaa tosissaan tähän yritykseen? No ainakin mitä me ollaan, tehtiin sopimusta ja vielä Tokiossa nyt kaikki mitä, niin kyllä mä uskon näin, että meillä on täydellinen tuki Subarulta ja kaikilta isolta päälliköiltä, että tällä näkymä näyttää siltä, että nyt vaan tehdään niin hyvä auto ja niin hyvä tiimi kuin voidaan ja yritetään saada tulosta aikaan. Olet ajanut tuolla autolla jo, voiko sitä mitenkään vertailla Lancian Integraaleja? Totta kai voi verrata, mutta niin kuin mä totesin, niin kyllä me ollaan vielä kaukana. Ja se, että mä ajattelin Tokion autolla, joka oli siis safariauto, sillä ei ole mitään tekemistä Euroopan kilpailujen kanssa. Se, mitä me ollaan rakennettu jo Euroopassa autoon, niin se näyttää hyvältä. Mutta tämä, jolla me tullaan Tokion auto, jolla me ajetaan safari, niin siihen me joudutaan rakentamaan aika paljon lisää vielä. Näyttääkö siltä, että tuosta autosta kuitenkin kehittyy voittaja-auto? No, sitä pitkään mä mietin, kun mä tein sopimuksen Subarun kanssa ja kaikin puolin, ja sitten kun siinä tuli niin David Ritsat, tämä ProDrive mukaan, ja nyt näyttäisi siltä, että kyllä auto on täysin paperilla, ainakin se on kilpailukykyinen. Jos paperilla voi olla sanoa paraskin. Käyttääkö tehdas hyödyksesi sinun monivuotista kokemusta? No se lähti käyntiin silloin nyt 10 päivää sitten, ja nyt meillä on jo Kenia. Ennen tämän kuulun marraskuun lopulla joulukolossa me ollaan Keniassa, sen jälkeen me alkaa Euroopan testi takaisin Keniaan, että koko ajan mennään ja tehdään autoa, että saataisiin se niin hyväksi kuin mahdollista, mutta se, että safari ei ole mikään helppo ensimmäinen startti kun on. Sinut muistetaan 15 vuotta Fiat ja Lancia kuljettajana, kaikki M-voitot on tältä kalustolta. Uskotko, että Subarulla pystytään voittamaan myös MM-ralli? Sanotaan 90 tuleva vuosi, mä toivon ainakin, että me saatais 1-3 joukkoon ja se olisi meille tosi makea, jos me pystyis voittaa, mutta jos ei me olla 3 joukossa, niin mä uskon, me ollaan petyt. Et silloin me ollaan niin kuin sanotaan aikataulussa tai siinä, mitä meillä on, niin kuin, mitä me oltiin suunniteltu, jos ei me olla kerran ainakin 3 joukossa. Et ole kovin usein vaihtanut tallia 15 vuotta italialaisessa leivissä, onko se liian pitkä aika ollut? Ei ole missään nimessä, että kaikki ne vuodet, mitä mä oon ollut siellä ja onhan siellä ollut monta köyhää vuotta, viimeinen 2 vuotta nyt, mitä ajettiin, että ohjelma on ollut niin ja näin. Ja mun mielestä Lancia on aina huipputalli ja tästä eteenpäinkin, että mä opin siellä paljon ja mulle jäi hyvät kaverit sinne, mekaniikoita kaikin puolin, mutta nyt tuli aika mun vaihtaa tiimiä ja kaikin puolin ja mä oon nyt todella onnellinen ja uusi fiilis päällä ja nyt katsotaan. Jäikö talliin vihamiehiä vai erositteko ystävinä? Mä ainakin toivon näin, että me erottiin ystävinä ja mä ajan heille vielä yhden kilpailun ja kaikin puolin, että me vaan ajauduttiin siihen pisteeseen, että mä katson parhaaksi lähteä jo mä mietin monta vuotta sitä, että mä voisin lähteä, koska mun mielestä ennen kuin lopettaa näinkin kauan kuin on ajanut, niin mun mielestä on hienoa kokeilla myös muiden tallien siipiä ja katsoa mitä niin kuin saa aikaisemmin, niin koska nyt me lähdetään Subarulla nollasta ja kaikki mitä me saadaan, niin se on meille niin kuin plussaa ja kaikin puolin ja se mikä tässä on vielä, että nyt nähdään, että pystytäänkö me rakentamaan autolla, pystyykö meikäläinen tekemään tämmöinen Subarun kuntoon. Sanotaan aina, että olet voittanut kilpailut sillä, että sinulla on paras auto. Pitääkö se paikkansa? No sanotaan näin, että mulla on ollut aina hyvä tiimi, niin kuin Fiat on ollut, Fiat koko konsernina, mä ajoin ensin Fiatia ja Lancia, mutta kyllä mä luulen näin, että mitä me 3.7:llakin näyttiin Jyväskylään ja Niin kyllä meillä on ollut joku 3, esimerkiksi sanotaan Lancia Ralli ja S4, tämä vanha B-ryhmäläinen, niin ei se nyt niin voittaja-auto ollut, että jos me sillä voitettiin, okei, me voittiin 1 kilpailu, vaan viimeinen. Mutta se, että on mulla ollut aina varma auto, mutta onko se ollut aina sitten paras ajettava,
ja kaikin puolin, se on asia eri, mutta tiimi on ollut aivan fantastinen. Nyt kun auto vaihtuu, vaihtuuko kartanlukija? Ilkka on mun mukana taas, että me jatketaan 2 vuotta eteenpäin ja samat kujet.